Morjesta! Hei, nyt ollaan Turussa, ollaan myös Ruisrockiin ja nyt ollaan just tässä niin kuin joen varressa. Tuolla näkyy jokilaivo ja ollaan nyt, ollaan kummalla puolella jokea me ollaan nyt? Toispuolella jokea ollaan nyt. Siis tänähän on tuo Ruisrockissa aivan huikeet esiintyjä. Siellä on Kisu, Cheek, Tippatee, Maser Laser, Vesala, Lihamyrsky ja näitähän niin kuin riittää loputtomiin, joten tänään on siis se pääpäivä. Hei, mä oon käynyt Ruisrockissa ennenkin, mutta mä en oo koskaan mennyt Ruisrockiin tuolla festarin Dösällä. Lähetään tsiikaan, millaista jengiä siellä on ja miten se matka kulkee bussilla festarialueella. Sit suora leikkaus. Minä menen taksi. Täällähän on ihan siis tunnelma katossa. Nyt ollaan festaribussissa menossa festarialueelle, josta on sit vielä pieni kävelymatka, mutta jännä nähdä, että millaista jengiä siellä dallailee sitten. Tää on kiva, kun nää ruissibussit on tämmösiä sporttibusseja. Täällä on siis tällaista niinku, että jos tulee se pakottava tarve just tehdä se päivän reeni, niin siis täällähän voi siis tehdä senkin. Näin se voi siis niinku... Tää on aika helppo muuten vetää tää. Ja se oli sitten siinä, niin on toi päivän reenikin tehty, että sillä viisi. Mitenkä pitkä matka siitä on kävellä sitten siitä vielä, että mihin tää pysähtyy? 2 vai 3? Yli 2 kilsaa varmaan. 2 kilometriä? Joo. Onhan. Via Dolorosa kärsit. Mitä? Minä en kävele. No selvä. No niin, nyt saavuttiin, ei vielä määränpäähän. Tästä kävelee se 530 kilometriä vielä sit sinne festareille, mut ihan kohta ollaan siellä. Hei, ootko kauan siinä istunut? 2,5 vuotta. 2,5 vuotta? Joo. Kyllä tää on paras festari. Aina natsaa. Mitä? Aina natsaa. Aina natsaa. Seppo oli siihen kuule laittanut itselleen tommosen retkituoliin ja siinä luki sit silloin semmonen plakaatti siinä, että ostan lipun. Että hän sanoi, että 2,5 vuotta siinä istunut. Hei, nyt mä sain semmosen idean, kun Seppo kuule tossa istui aurinkopenkissä ja sille ei ollut slakkia päässä. Nyt mä käyn kyllä antaa Sepolle lippalakin päähän, kuule näin hieno jopolippikseen ja sit annan sille vielä teepaina, kun hänhän oli siis ilman paitaankin siinä. Että niin huonosti Seppo nyt menee, niin nyt kuule palkitaan Seppo. Seppo kuule. Tai mä en tiedä mikä sun nimi oli, mutta mä annan sulle tästä lippiksen päähän. Elonjäämislippis, kiitoksia. Niin. Jopo teepaita. Niin. Sounds good to me, kiitoksia. Kyllä on... Missä sä oot? Mä oon Game of Thronesin kuvauksessa. Meillä on justiin tota, niin alkamassa noi, tota, noi ritarijuhlat. Kyllä on niin nättiä, eikö ookin nättiä? Kyllä on niin nättiä soitantoa täällä. Tässä on se arjen sankari. Onko? Mikä? Mikä sä oot? Arjen sankari. Sankari, nyt jäi trupaduuri sinne. Mitä arjen sankari tekee? No esimerkiksi jos tikka sattuu lentämään vähän huonoon suuntaan, niin sit pelastan kaverin. Ja jos tarvii, niinku, ystävät tarvii hänet saapua, niin auta heitä sitten. Vaikka sulla on tolleen arjen sankari tommonen hieno tota, niin, lippis päässä. Ai että. Mut jos jossain vaan haluu vaihtaa silleen vapaalle, niin laita tosta tommonen. Joo, tästä tulee muuttu pää. Tästä tulee mun naamiasi. Tää on pääpäivä, tässä tulee huikee. Nyt lähdetään kuuntelemaan vähän musiikkia, elävää musiikkia. Tää paistuu aina aurinko, tää on kiva meininki. Tää on hyvä festari. Ja ne kysyneet, kuka mä oon. Mie painan kuule duunia täällä niska limassa ja kuule tiekkä kuin rankat duunin mulla. Mut sitäkin rankeammat huvit.